mä olin pieni, niin mun pahin pelko oli kidnappatuksi tuleminen, ja kerran tää meinasi tapahtua. Mä olin siis tähän aikaan varmaan 7, tästä on siis vuosia. Mä asuin sellaisella tosi turvallisella alueella. Se ulkoapäin vaikutti tosi rauhalliselle alueelle, mutta se ei loppujen lopuksi ollut. Mä olin nähnyt tällaista pakua ympärinsä, sitä meidän asuinaluetta. Se oli parkeerattu aina vähän kummallisiin paikkoihin, ja välillä se vaikutti vähän siltä, että se seurasi mua. Mä en ajatellut siitä silleen kauheasti enempää. Eräänä päivänä mä oon menossa kotiin. Mä silloin asuin sellaisessa taloyhtiössä, ja sillä taloyhtiöllä oli 2 leikkipihaa. Siellä oli alempi, joka oli vähän syrjässä, ja sinne on todella vaikeaa myös päästä. Ja siis sinne tuli niinku yksi autotie, mutta siinä ei ollut mitään muuta reittiä niinku pois. Tai oli niinku taaksepäin niinku nurmikkoa. Mä päätän olla silleen, että okei, mulla ei ole mitään tekemistä, että menenpä sinne puistoon leikkimään yksin. Ja mä en ymmärrä niinku miksi helvetissä mä menin juuri sinne. Mä sitten lähdin kävelemään kohti sitä leikkipuistoa. Mä näin sen saman auton, mutta se ajoi tällä kertaa vaan mun ohi. Ja sitten se kääntyi vasemmalle. Mä en ajatellut, että se menee sinne, minne mä olin menossa. Se leikkipuisto on niinku täällä, mä oon täällä, ja se auto menee tästä ja kääntyy tonne. Mä oon siellä leikkipuistossa jonkin aikaa, ja se helvetin paku ajaa sinne silleen tosi nopeasti. Ja sit se kääntyy silleen vastakkain, että jos mä yritän juosta niinku sinne autotielle, niin mä en olisi voinut mennä sinne, koska se paku esti sen mun koko tien, ja sieltä alkaa nousemaan joku mies. Ja tässä kohtaa mun hälytyskellot hälisi ihan sikakovaa. Mä nousin sit keinusta paniikin vallassa, ja mä lähdin juoksemaan ihan täysiä sinne mun taakse sitä nurmikkoa pitkin. Ja mä olin ihan paniikin vallassa. Mä juoksen kotiin. Joku voi olla siellä, että sä oot vaan niin delulu, mutta siis se alue, millä mä asuin, niin siellä tuli silleen semi-usein, että varokaa, että täällä on valkoinen paku pyytämässä lapsia autoon, että olkaa varuillaan. Ja kerran yhdelle koululle oli tullut valkoinen paku pyytää lapsia kyytiin. Se alue, missä mä asuin, oli oikeasti niin turvallisen oloinen niinku ulkoapäin, mutta siis at the end of the day, se oli oikeasti silleen semi-epäturvallinen.